Huomalla ja tuossa täytin noin vaalikoneet. Tervehdys, mun nimi on Mikko Luomala ja tuossa on nyt täytellyt noita vaalikoneita, Iltalehteä, Sanomaa, NTV3, Yleä ja Duunitoria ja myöskin noita uskonvapausvaalikoneita. Mutta mä en ole kuitenkaan nähnyt niissä vaalikoneissa oikein yhtään semmoista yrittäjyyteen liittyvää väitettä, että mitä Suomen valtio tai yhteiskunnan pitäisi tehdä yrittäjien eteen. Ja tämä mua silleen järkyttää, koska yrittäjät on kuitenkin erittäin iso voimavara Suomessa, koska uusimmat innovaatiot syntyy yksityisellä sektorilla ja yksityinen sektori osallistuu itse asiassa julkisten palveluiden tuottamiseen. Ja mulla on nyt se huoli, että Suomessa yrittäjät ei saa tarpeeksi ääntänsä kuuluviin näissä vaaleissa, niin nyt mulla alkaa olla sellainen kysymys, että tässä on oikeasti tarvetta tehdä ihan kunnon kampanjat yrittäjien puolesta, että eduskuntaan saadaan joku ehdokas, joka miettii sitä, että miten yksityinen sektori pystyy enemmän osallistumaan Suomen yhteiskunnallisiin asioihin, ja sekä, että miten vapaa markkinat saadaan Suomeen luotua, ja että yrittäminen onnistuu niillä yrittäjien omilla ehdoilla. Nyt tämä on liian yksipuolista tämä keskustelu Suomen yhteiskunnassa. Kiitos.